Ja kanala on tehnyt jälleen paluu joulukuun kunniaksi meidän jouluspessuihin, eli tervetuloa mukaan GTA:han. Ne, jotka ei tiedä, niin modinaan on LSPDFR, eli me ollaan poliiseja Los Santosissa. Nyt taitaa olla menossa päivä numero 6, eli 6. joulukuuta itsenäisyyspäivä. Hyvää itsenäisyyspäivää jokaiselle teistä, ja sen kunniaksihan meillä on tietysti täällä tänään uusi poliisiauto, eli kunnon mese. Ei mikään kaunotar, mutta en mä kyllä keksi tästä mitään kehuttavaa. Ihan tää ihan hirveen näkönen. Eihän siitä pääse yli eikä ympäri. Badababa, mutta lähtää hommiin, kattelee mitä päivä tuo meille tullessaan. Toivottavasti ei tuu takaa-ajoja, ei tällä pääse mihinkään tällä vehkeellä. Aha! Alaston ihminen juoksee ympäriinsä, eikä oo kaukana ilmeisesti. Missä se on? Siinä! No paan nyt perkele jotain päälle. Hyi helvetti, mummo! Kenen mummo juoksee täällä? Tukaan hakee se. Hei helvetti. Mummo! Voitko nää lopettaa, et pöllin nyt autoa? Ei mulla oo taseria edes mukana. Nyt mummo sitten. Odota! Mummo! Mummo! Elää, herra jumala! Mitä? Kaikkea sitä näkee. Mä en kyllä tätä paskapersettä ota mun autoon. Kännissähän sä oot ihan selvästi. Puhallutetaan taas nyt sut sitten. Thank you. Aivan turvat. Noniin, selvä. Mä soitan sulle ihan oman kyydin. Ei, en mä tämmöstä akua ois halunnut. Itsenäisyyspäivän videolla. Sieltä tulee sun kyytis. Toivottavasti ne on valmiita peseen penkkinsä. Minä en suostu sua kyytiini ottaa. We've got in Morningwood. Units respond code 2. Aha. Parkkipaikka onnettomuus. No se on lähellä, katsotaan tää. No niin, mikäs hätä sulla täällä on? Huomenta. Se taas nyt kuva siitä sitten. Raporttia. Siinä olis kuule. Ei mitään, se oli nopea keikka. Thank you. Very much, thank you. Se oli nopea. Nopea suoritus. Pitkästä aikaa kiva olla kyllä GTA:ssa. Aina tapahtumaa täällä. Plus toi Stop the Ped modi, niin se tuo kyllä lisää tähän aika laillakin. Voin käytännössä mennä puhalluttaa ja höpöttää kelle mä haluan. No, tää menee! Perkelettäkö siihen pysähdys? Bahama best mamas. Joo, epäilty lukittautunut taloonsa. Heidäs katto. Ja kun noi valot toimis, niin tää ois oikee hienoa. Ei mulla mitään muuta pahaa sanottavaa tästä oo. Mut tosiaan se, että noi valot ei toimi ollenkaan. Takavalot vilkkuu. Kattovalot ei eikä etuvalot. Ainakaan tällä hetkellä. Eihän se nyt meitä nyt silleen haittaa. Tää on ihan hyvä ajaa. Yllättävän hyvä. Mä pistän linkin kuvauksiin, jos haluatte tän asentaa itsellen. Multa on jonkun verran kysytty video, että voinko mä opettaa, miten näitä autoja voi asentaa, mutta kun siinä on semmonen ongelma, että siinä rikkoo pelinsä tosi nopeesti. Ja mä en halua olla vastuussa siitä, että mun
te hajotatte pelinne ja mun kommenttiosio on täynnä sitä, että minkä takia peli ei toimi tai että mä oon rikkonut teidän peli. Mä voin katsoa jonkun suomenkielisen videon, missä opetetaan modien asennusta. Todennäköisesti löytää, pistää YouTubeen, että miten asentaa GTA 5 modi. Niin sieltä varmastikin löytyy jo video, missä niitä näytetään. Et ehkä sen kautta kannattaa nyt lähtökohtaisesti lähteä sitä miettimään ja kattelee ja opettelee. Mä en halua vastuuta siitä. Mikä teidän vihoja niskaan? Jaha! Täällähän näyttäis olevan koko orkesteri koossa, lähetäis kattoo. Mikä juttu? Tällä kertaa. Kukas täällä on johtajana? Tuolla. Terve! No koitetaan soittaa sille. Kun mennään sisään. Eiköhän tässä nyt... Eiköhän te on nyt tarpeeksi odotellut. Mennään mukaan. Nää on meidän lihakilpi. Noni. Ei ollut vaikea homma. Sisään vaan ja jätkä tuli pihalle. Sillä on ase. Laske asees. Herran jumala. On siinä SWAT-tiimi, kun päästi pihalle se ase kädessä. Sä oot ihan paska pahtiin kyllä tämmösiä hommia. Siivokkaa te jäljet. Mä aloitan, kun joutuu rivipoliisi käymään kertoon SWATille, mitä niitten pitää tehdä. Ai, nyt on semmonenkin hoidettu siitä alta pois. Tehokasta. Tää on niin pirun tehokas tää kanala. Touhuaan tämmösiä hommia. Me ollaan todella tehokkaita. Kiimaset. Kidnapattu henkilö. Spotattu auton kyydessä. Tai kateissa oleva henkilö spotattu auton kyydessä. No tää pitää kyllä käydä heti kattoo. Kunpa olis vaan vähän parempi auto. Ja en kyllä ehkä saa niitä kiinni hetkeä. Voitais kyllä pyytää apua. Spatti kaikki vaan mukaan. No mitä? Jumalauta, tunarit, oikein maalaispoliisit. Emme ikinä saada tätä kiinni. Ei ikinä. Mun hartain toive oli, ettei taka-ajoja ja nyt pitäis siitä kuitenkin ottaa joku kiinni tällä vehkeellä. Jes. Niinhän sinä sitten kävi. Harkuuhan se pääsi. Hei, löytyi. Mä ajoin sinnikkäästi tää tien vaan loppuun asti. Se on toi punainen auto. Koitetaan nyt saada se kiinni. Ei helvetti. Mä sain näköhavainnon siihen jo. No voi nyt perseen suti. Niin lähellä. Epäilyttä ja ajoneuvo. Sori. Sori jätkät. Niin sä juokset. Hei, nyt täytyy päästä tästä välistä. Käännyt jumankalta tilaa. Kiitos. Oho, minä tunnen kuinka vauhti kiittyy. Kuule mukana niin jumalan. Jumalauta kun kulkee kovaa. Tämä poliisiauto mä vaan. Kohta välistä kun ahdetaan. Ehkä kiinni me vielä saadaan. Hei, kiitos jokaiselle, kun olette ollut mukana joulukuun luukuissa, pienimuotoisessa joulukalenterissa. Ja muistakaa tykätä aina videoista. Jos oot uusi täällä, haluat nähdä mun joulukalenterin loppuun asti, niin kannattaa tilata kanava ehdottomasti. Kiitos uusille ja vanhoille tilaajille tähän samaan rakoon.
No tuntuu, että me saada tätäkään muuta kiinni. Ei, just ajettiin harhaa. Piip, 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 piip. En kyllä malta odottaa, että GTA 6:sta tulee traileri tai joku. Kumpi se näistä on? Tämä. No niin. Katotaas nyt sun tiedot sitten. Sun tiedot sitten. Jaa, kaikki oli kunnossa. Siis tän takia, kun me jahdattiin sitä... Jahdattiin sitä ympäri kaupunkia ihan vaan, että sillä oli kaikki kondiksessa eikä mitään ongelmia. Kiva juttu. Ihan kaikkien kannalta oikein mukava. Ja haetaas vielä toi etsitty henkilö. Jonathan Morre. Oho. Ah, poliiseja vastaan hyökätty asei. No tää nyt menee sen etsintätilanteen ohi. Missä ne on? Latua. Alanta on Mersun kone kovilla, kun huudattuu tuleen täältä. Aivan helvetin hiljaa. Tulet, mennä. Oho, pari. Siinä meni sekin vähän vauhti, mitä kerättiin saamaan. Mä sais tätä siviililiikennettä kiinni tällä vehkeellä. Hurja vauhti. Kato, vähän jo kiihtyy. Joudutaan ohittaa moottoripyörä tällä menolla. Ja totta kai tääkin on niinku kaupungin toisella puolella. Kuinkas muutenkaan? Muutenhan tää voisi olla jopa liian helppoa kaikille. Muuten hyvä auto, mutta tätä kulkupuolta voisi vähän vielä tuunailla. No toki onhan tää nyt jäätävän kokoinen paku, eihän tää nyt voi kulkeekaan ihan älyttömästi. No niin, kanttura. Oi oi! Täällä on kunnon ammuskelu menossa. Onks täällä vielä lisää? Onks sä poliisi? On se, ne on svatteja, sori jätkät. Minkäs teet? Onks täällä vielä jotain porukkaa? Kato, komeen värinen moottoripyörä. Oi. Lähetetään viesti sille jengille. Näköjään siinä menee vähän kaupunginkin omaisuutta samalla, mutta... Mitä sen on väliä? Oho, jätkä, tulkaa nyt pihalle sieltä autosta, se on tulessa. Oi oi. Onks täällä jossain lisää niitä? Varmistetaan nyt tää varasto tästä. No, se on pitänyt nähdä, että toikin tulee tapahtuu.
Hei, kiitos kun olitte tässä kuudennessa päivässä mukana mun kanssa. Toivottavasti tykkäsitte GTA:sta pitkästä aikaa. Kato, mä tulin Michaelina pihalle ja muutuin kanalaksi. Maailman taikatemppoja. Niin, kiitos kun olitte mun mukana GTA:ssa pitkästä aikaa. Joulukuussa tulee kyllä vielä lisää tässä kalenterin aikana tätä. Ja muistakaa ihmeessä tykätä videosta. Muista tilata kanava, kun oot täällä. Käykää seuraamaan IG:ssä. Tää oli J Pelaa. Rauhallista jouluodotusta ja hyvää itsenäisyyspäivää jokaiselle.